No paras opettaja, mikä mulla koskaan ollut, oli minun lukion historia- ja yhteiskuntaopin opettaja. Semmoinen kuin Christoffer Enström, joka oli tunnettu siitä, että hän oli siis tosi hyvä opettamaan, että ne jokainen tunti, mikä meillä oli, oli semmoinen, joka antoi jotain uutta ajateltavaa. Ja sitten sillä oli aika paljon huumoria mukana siinä opettamisessa myöskin. Ja sitten sillä oli selvästi semmoinen palo siihen omaan työhönsä myöskin, että hän teki yleensä niin kuin ylimääräisiä materiaaleja liittyen eri kysymyksiin. Ja myöskin haastoi oppilaita aika hyvin, että pisti meidät tekemään projekteja ja kaikkea muuta sellaista. Ainakin hänellä oli vaikutusta siihen, että historia- ja yhteiskuntaoppi kiinnosti lukiossa erittäin paljon. Että mä otin kaikki kurssit, muistaakseni mitä oli mahdollista valita. Että kyllä se siinä mielessä herätti semmoisen kiinnostuksen yhteiskunnallisiin kysymyksiin. Tai ehkä myöskin piteli sen niin kuin kiinnostuksen elossa, että kyllä mulla oli ollut se aikaisemmin myöskin. Mutta silloin, mä muistan, silloin oli semmoinen hyvä tapa opettaa, että se aina kertoi jotain tiettyä niin kuin yhteiskunnallista tai selosti jotain tiettyä tapahtumaa tai vaihetta historiassa. Ja sitten aina kysyi oppilailta, että mitä te luulette, että sitten tapahtui. Että mikä voi olla ikään kuin tämmöinen looginen seuraus jostain tietyn tyyppisestä yhteiskunnallisesta tilanteesta. Niin siinä oppi vähän niin kuin, oppi tunnistamaan myöskin syy-seuraussuhteita ja niin kuin miettimään ne itse.